Niin, se oli tuota puhelinlaitos, sen väki joutui menemään pommisuojaan. Ja siellä me kökötettiin sitten iltapäivälle. Aamulla oli menty siihen töihin ja suuri osa aikaa meni sinne istuessa siellä ja pommisuojassa. Ja sitten sanottiin, että työpaikka siirtyy Helsinkiin ja lopetetaan tässä paikassa. Ja niin minä lähdin kotiin vielä kävelemään vaan, eihän sitä ollutkaan meno siitä aina kattu, mitä tavallisesti kuulin, kun siellä räikynä vaunut laitteli niitä lautoja ilmaan, niin piti mennä Patterinmäeltä nousta. Sieltä minä näin sitten, mitä se oli se pommi, kun koneet meni pam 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 ja sitten meni aina kerralla kokonainen vaunu ilmaan. Oli se ilotulitusta tosissaan. Ja taas pam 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 pam, kun se eteni sen, ja sitten meni koko vaunu taas ilmaan. Ja sillä tavalla minä menin kotiin. Katoin, että en minä voikaan mennä samoja teitä myöten kotiin, että pitää mennä tuota Talikkalaa yhteiskoulun ohi. Läksin menemään, joku poika tuli pyörällä. Se, kun tuli vaunu, läksi ilmaan, ja semmoinen ilmanpaine tuli, että poikakin edes nurin. Ja minä pysyin jaloillani, kun minä en ollut pyörän päällä, mutta pyörällä ajan ja lensi nurin kyllä. Ja vierestä meni sähkötolppa poikki, ja se lauta tuli ja meni läpi sähkötolppa. Ja aika matka oli kuitenkin sinne ratapihalle, josta se vaunut meni taivaan tuuli ja heitteli niitä lautoja ympäriinsä. Ja isä tuli kotiin ja sanoi, että oli yksi hurja veturinkuljettaja meni ja sieltä toisesta päästä erotti ja ajoi kolme vaunua karkuun venäläisten pommitusta. Että oli joku hurja pää, ei uskaltanut lähteä vielä. Ja isä sanoi, että nyt on selvä lähtö. Ei muuta kuin lähetti. Isä ja sairas tyttö menivät edeltä. Ja meidän lehmä ja vasikan kanssa tultiin äitin kanssa vähän perässä. Tiiliruukin torilla tuli humalainen upseeri, korkeakarvainen upseeri. Ihan humalassa ajeli ja ei kun lehmän kylkiä ajoi. Vaan kuitenkin sillä tavalla, että se ajoi niin kuin ohi siitä. Pomppasi meitä aitaa vasten. Onneksi oli aita. Entinen Tiilirukin kauppahalli on sen kohdalla, oli nimittäin iso, valtava iso monttu. Ja oli tehty aita sitten, että ei jalankuljettajat puttoo monttuun. Ja se pelasti meidät menemästä sinne muuttuu, se aita. Mutta se me näin, että humalainen mies, se korkea-arvoinen mies, pari vuotta vielä muistin, minkä arvoinen mies se oli. Mutta se oli menossa Kannakselle.
ei se osannut kulkea, en mä tiedä osasiko se mennä sinne. Ja yksin näin, niillähän tavallisesti oli apulaispoika ajamassa. No miten sitten, miten te lähditte Viipurista sitten pois siinä vaiheessa? No ei, kun käveltiin eteenpäin Lappeenrantaan. No sitten lähdettiin kävelemään, äiti ja minä lähdettiin vasikan ja lehmän kanssa kävelemään. Eihän meitä ole huolittu junaan. Ja isä ja sisko jäivät sitten junaan. No sitten jonkun aikaa, kun olet kuljettu Hihantalan kohdalla, niin tuli pommitus Hihantalaan. Ei meillä tienvarsien ihmisiä pommitettu enää. Ja sitten vielä näin, kun yhden venäläisen koneen perään tuli musta juova. Ja sitten se meni alaspäin. Se oli sitten semmoinen tärkeä lentäjä, jonka kostoksi sitten Elisenvaaran pommitus seurasi. Se oli Kostola, se Elisenvaaran pommitus. Ja meille jäi mieleen se, että nyt se Hihantalan pommituksessa jo kerkesikö se isä ja sisko sille junaan. Sitä me ei tietty pitkään aikaa, mutta ne ei ollut kerinyt. Sitten me jossakin vaiheessa saatiin tietää, että ne on, se ei olisi päässyt siihen junaan, minkä se venäläinen pommitti, vaan vasta seuraavaan. Ja että isä ja sisko levättää joskus Alastarosta. Siellä oli joku paikka oli semmoinen, että jo keuhkotautina nainen oli. Minä olen keuhkotautina nainen, vaan minä olen keittänyt teille hernerokkaani, että saatte syyvä kulkiessanne. Ja semmoisen rakennuksen sisään ja menin ja vahallin heti kaavun. Kyllä minä joskus jossakin välissä oli sitä hernerokkaakin syönyt. Mutta minun piti vähän aikaa maata, kun olin Viipurissa kävellyt eestakäsin ja sitten vielä Lappeenrantaan. Sitten oli mennyt voimat. Ja sitä minä en sitten tiedä, että millä tavalla minä olen päässyt tuota Lappeenrantaan, että se jäi mustaksi on. En missään tapauksessa missään kyyvissä ole päässyt. Kävellen kuitenkin. Niin, mutta se, no niin väsynyt ollut, että me en muista sitä mitään. Mutta seuraavana päivänä me olin valmis menemään takaisin Viipuriin sitten. No kun tyttökaveri tuota Sirkkalaukosta ruvesi, tuli minun luoksensa, että kyllä häntä harmittaa, kun hän sai uuden täytettynän ja nyt se jäi sinne. Ja minun harmitti kanssa yhtä asiaa ja mitä, että minäkin olisin voinut. Ja äiti ei ollut ollenkaan vastaa sitä, että me mennään takaisin Viipuriin hakemaan jotakin. Ja niihin me puhuttiin sitten. Katsottiin, että missä kyyvissä me päästäisiin. Sitten me uhrit löydettiin, että nuo miehet menneet Viipuriin. Hei, miettii, otatteko meidät kyytiin. Oikein nätisti, kun puhuttiin niin sotilaille, niin no ne pani meidät fessu alle piiloon sinne. Ja niinhän me lähdettiin Viipuriin takaisin. Ja nähtiin, miten molemmin puolin teitä oli autoja ojassa.
pojat oli ollut väsyneitä, sotilaspojat, ja huono tie ja mäkinen tie, niin eihän niitä autoja oli vähän väliä siellä autossa, mutta meidän auto pysyi ihan tiellä. Ja sitten me piiputisen, mehän en tietty mihinkä me mentiin. Vaan me mentiin se Sirkka Laukkasen kotiin, vaan kun ei ollut yhtä ihmisiä. Ei kehtaa yhtä ihmistä ennäkyy. Ei venäläisiä, ei sotilaita, ei ketään. Ja Sirkka ei lähtenyt enää meidän siitä raitiotievaunusta eteen. No minä, en minäkään uskaltanut yksin lähteä. Me mentiin takaisin keskustaan ja mentiin Liinan sillalle. Ja siellä tuli niitä sotilaita sitten. Siellä oli ryhmä sotilaita ja ne antoi meille kirjeitä, että veisittekö työ. Saattaa olla viimeinen kirje. Ja niin me otettiin niiltä sotilaita kirjeet. Ja sitten aikanaan pantiin ne osa heti kun päästiin asutuskeskukseen, kun me ei sitten löydetty sitä, että ne olisi saanut ilmaiseksi, vaan me jouduttiin panemaan maksamaan ne postimaksut omilla kukkarolla ja mielellään me maksettiinkin. Ja sieltä me nähtiin sitten, kun niitä tuli niitä miehiä, pakolaisia sieltä Kandakselta, jotka sanovat, pakko oli lähteä, kun ei ollut ammuksia. Ja ne oli heittänyt kypärän pois päästä ja apuma-aseen pois, etteivät jos venäläiset lähtee, niin eivät ammu sitten niin herkästi, kun ei ole mitään ampuma-aseita eikä sotilaan näköistä jäljellä. No sitten meille tuli miettiä, että miten me lähdetään sinne pois täältä Viipurista. No eikö mitään. Ilmestyi luutnantti sinne pariin sotilaan kanssa. Ja tämä luutnantti oli tämä Sirkka Laukkasen siskon mies. Ja sisko asui Mikkelissä. Tämä oli semmoisen ison kartanon poika ja luutnantti. Hän järjesti meille sen kotikyydin, mutta sitä ennen se tuli se Sirkka sanomista. Kuule, että tuo Helvi kertoi, että Hännisen kaupassa on säkillinen sokeria. Missä se on se Hännisen kauppa? Minun piti mennä näyttämään, missä se oli se Hännisen kauppa. Sehän oli siellä Kannaksen tien varrella, niin lähellä, tyttölyse on lähellä. Ja minä olin jostain kuullut siellä puhetta, että ne kauppias oli sanonut, että ei mahtunut se sokerisäkki mukaan, että heillä oli niin paljon tavaraa, kun he läksivät pakkoon. Ja niinhän me mentiin sinne Hännisen kaupalle. Ja siellä oli talonmies vahtina. Ei talonmies meinannut antaa meidän mennä kauppaan, enkä minä mennyt kauppaan. Ja luutnantti meni sen kahden sotilaan kanssa väkistellään sinne kauppaan ja siellä oli se sokerisäkki. Minä läksin hyvin, sain pois, kun eihän se asia minulle kuulunut.
Ja en tiedä, mihinkä se sokerisäkki sitten vietiin. Joka tapauksessa se veli järjesti kyyti sitten takaisin sieltä Lappeenrantaan. Vieläkö Suomen lippu liehu Viipurin linnan tornissa silloin, kun linnan silloin viimeisen kerran ylititte? Ei siellä ollut enää. En minä muista sitä asiaa kattuna. Rupes suututtamaan nuo lehtikirjoitukset. Rupes ajattelemaan, että hyvänen aika. Eihän tuommoista saa puhua. Kyllä minä ainakin haluan, että se menee eteenpäin tuo sanoma. Ja miten ne sotamiehet on antanut puhua, sitä minä ihmettelen. Että hyöläks karkuun vaan. Ja kuitenkin se on ihan toisinpäin. Niitä puuttuu vaan työvälineet. Niitä ei ollut. Ystä pommitti se ammustula. Ja kun ne oli niin kivoja ne pojatkin sitten, kun ne tuli sieltä linnan sillan toiselta puolelta vaikka. Tulivat paljain päin ja ei ollut kypärää päässä eikä ei ollut tuota asetta selässä. Sanovat, huusivat tullesta, pakko oli lähteä. Ei ollut ammuksi. Ja myöhän sitten niiltä sotilailta vietiin niin ne kirjeet. Niillä sitten sanovat, että voisitteko te panna postiin tuo kirje, että joku aloitti sen. Ja toiseltakin löytyi kirje. Niitä oli siellä rintamalla kuitenkin sitten kirjoitettu kotiin sanomia. Ja myös sitten omilla rahoilla maksettiin ne postimaksut ja panttiin. Sirkka Laukkanen oli se toinen, se mun kaverini siellä. Ja ne on kaikki kuunnellut tuota, että hyö pelkäs ja tulivat. Ja kuitenkin samat miehet, sitten kun mentiin sen Viipurilahden toiselle puolelle Tallinturi ja rupesivat tappelemaan siellä, niin kun niillä oli ammukset, niin eihän se päässytkään venäläinen enää etenemään. Samat miehet tappeli siellä sitten vaan, panivat vastaan, ihan tosissaan.